2 minuuttia tulee yli, niin aloitetaanpa sitten. No niin, eiköhän me nyt aloitella. Ensinnäkin tämä luento on tämmöinen yleisluento ja on tarkoitettu kaikille, joten kovin syvälle tekniikkaan näissä asioissa, laserasioissa ei mennä. Ja tiedoksi myös, että tämä tallennetaan ja on 2 viikkoa nähtävänä sitten myöhemmin tuolla Lumitech Georin sivuilla. Kiitos teille kaikille, kun olette tulleet kuuntelemaan tähän webinaarin tärkeää asiaa aiheesta laserterapia aktiivisen koiran tukena. Minun nimi on Satu Koivumaa ja olen ASA-laasereiden jälleenmyyjä Suomessa yhdessä Marko Kaarakaisen kanssa. Minä asun täällä Tampereella ja Marko tuolla Lapinlahdella. Meillä on firma perustettu tuossa tammikuun alussa tänä vuonna, jonka nimi on Lumitech Care. Lisää tietoa meistä löytyy ja terapialaasereista löytyy osoitteesta lumitechcare.fi. Ja hei, tulkaapa seuraamaan meitä Instagramissa, Facebookissa ja LinkedInissä. Varsinkin Instagramissa meillä kerrotaan silloin tällöin aina kaikenlaisia asioita, missä mennään. ASA-Laser on italialainen yritys. 40 vuotta ASA-Laser on jo tehnyt lasertutkimusta ja valmistanut hoitolaasereita ihmisten ja eläinten hoitoon. ASA-Laser valmistaa laasereita ammattilaisille, jotta ammattilaiset pystyvät antamaan yhä parempaa mahdollista hoitoa heidän asiakkailleen. Ja tänään me puhutaan koirista. Yksi tärkeä asia tästä ASA-Laserista firmana on se, että he todella panostavat tutkimuksiin ja sitä kautta me kaikki saadaan sieltä sitten tärkeää tietoa, mitenkä hoitolaasereilla voidaan vaikuttaa ihmisten ja eläinten terveyteen. Muutama sana näistä ASA-Laser-terapialaasereista. Laserlaitteiden maailma on melko mahdoton hahmottaa. Tärkeää on tietää, että laasereita on todellakin hyvin erilaisia. Niillä voi leikata vaikka silmiä, suonikohjuja, niillä voi tarkoituksella polttaa kudosta ja niitä voi käyttää esimerkiksi pointterina esityksissä ja niin edelleen. Terapialaaserit jaetaan tai luokitellaan luokkiin 1, 2, 3 ja 4. 1 ja 2 luokan terapialaasereita tai laasereita te voitte ostaa esimerkiksi Apulehdestä tai nettikaupasta. Luokan 3 laasereita myyhän myös netissä, mutta myös todellisten jälleenmyyjien kautta. Nämä luokan 1-3 laaserit on niin sanottuja matalatehoisia laasereita. Luokka 4 laaserit, mihin myös ASA-laaserit kuuluu, on se vahvin luokka ja niiden osalta puhutaan korkeatehoisista laasereista. Luokka 4 on tarkoitettu ammattilaisten käyttöön niin ihmispuolella kuin eläinpuolella. Luokan 4 laaserit on perinteisesti mielletty tehokkaiksi, mutta myös haasteelliseksi käyttää johtuen ylikuumenemisriskistä. Onneksi teknologia menee eteenpäin ja niinpä ASA-Laser on käyttäjä- ja kohdeystävällinen. Se ei ylikuumene, vaikka lämpöiseltä voi tuntua. ASA-Laser on kehitellyt ja patentoinut tämmöisen MLS, Multi-Locket System, lasertekniikan, joka mahdollistaa, että palovamman riskiä ei ole. Käykää etsimässä lisää tietoa meidän sivuilta. Ja jos luennon aikana tulee kysyttävää, niin laittakaa tänne chattiin kysymyksiä meille, niin käyhän sitten tämän luennon lopussa niitä läpi. Ja meihinhän voi olla yhteydessä myöhemminkin. Tässä on, näette tuossa näytöllä, niin siinä on meidän puhelinnumerot, Markon ja minun, ja sitten myös meidän sähköpostiosoitteet. Ja keväällähän meillä on tulossa lisää luentoja sitten ammattilaisille laseria käyttäville. Ja nyt minä annan puheenvuoron meidän illan luennoitsijalle. Meillä on ilo esitellä todellinen koirien kasvattaja
ja mielettömän ammattilaisuuden omaava Hanna Tani. Hannalla on pitkä kokemus laasereista ja vielä pitempi koirista. Mutta annetaanpa Hannan itse kertoa itsestä lisää ja sitten myös illan aiheesta. Joten Hanna, olepas hyvä. Se on kuule sinun vuoro. Hyvä, kiitos. Areena auki. Tosiaan mä oon Hanna Tani. Koirakoulu Tassunen on mun yritys, mutta nykyään pääpaino on enemmän täällä koirahieronta ja koirien hyvinvointipuolella. Teen jonkun verran kyllä edelleen koulutuksia, mutta tässä vuosien varrella pääpaino on siirtynyt tänne hieronta, laser ynnä muulle puolelle. Mutta tosiaan multa löytyy koirahierojen ammattitutkinto, klinikkaeläintenhoitajan erikoisammattitutkinto, osaamisalana koiran ruokinta ja sitten eläinten kouluttajan ammattitutkinto. Ja sitten olen tosiaan työskennellyt näiden erilaisten terapialaasereiden parissa käytännön työssä sekä opetustehtävissä yli 10 vuotta. Eli olen kouluttanut laasereiden käyttöä ja ylipäätään laasereista ihan ammattilaisille ja muille asiasta kiinnostuneille. Tosiaan itse olen myös aktiivinen ja voisi ehkä kuvata jopa fanaattinen koiraharrastaja, eli siinäkin mielessä tämän illan aihe on kyllä ihan sydäntä lähellä. Itsellä pääasiassa harrastuksina tällä hetkellä on metsästys ja löytyy kotoa erilaisia metsästyskoiria, mutta aikanaan on tullut harrastettua tokoa ja PK-lajeja ja agilityä ja vähän kaikkea, että aika laajalla skaalalla on eri koiraharrastuslajit tullut tässä vuosien varrella tutuksi. Ja tosiaan metsästyskoiria kasvatan myös mieheni kanssa Hallariakon Kennel nimellä. Mutta tässä on tämmöinen pikainen katsaus mun historiaan ja lähtää sitten illan aiheeseen. Tosiaan, jos tulee kysymyksiä, kirjoitelkaa kysymykset ylös, niin käydään siellä loppuun jää kyllä hyvin aikaa niille kysymyksille, niin käydään niitä sitten siellä läpi. Tosiaan, mitä se laserterapia sitten oikeastaan on? Niin näin lyhyesti ja maalaisjärjellä selitettynä laser on puhdasta valoa. Valo on energiaa. Ja se energia saa kudoksessa aikaan erilaisia biologisia reaktioita. Tästä johtuen me pystytään esimerkiksi vaikuttaa soluaineen vaihduntaan niin, että me kiihdytetään sitä, lisätään verenkiertoa, jolloin tietysti kudoksille tulee enemmän happea, tulee enemmän ravinteita ja samalla me saadaan sitten esimerkiksi kuona-aineita poistumaan sieltä kudoksesta. Nesteen viskositeetti vähenee, jolloin esimerkiksi lihas rentoutuu ja kipu lievittyy myös sitä kautta. Sitten me pystytään vaikuttamaan ihan tämmöisellä solutasolla, eli solun mitokondriot ja ATP-tuotantoa aktivoidaan, jolloin se itse paranemisprosessi lähtee siellä kudoksessa käyntiin tai solutasolla käyntiin. No mitä tällä laserterapialla sitten voidaan hoitaa? Niin tässä on nyt ei varmastikaan kaikkia, mutta aika iso lista erilaisia asioita. Ja mä oon tummentanut täältä sitten semmoisia juttuja, mitä käydään tänään vähän tarkemmin läpi, mitkä yleisesti on tämmöisen aktiivisen harrastuskoiran ehkä niitä tyypillisimpiä juttuja, mihin törmätään. Niveltulehdus, nivelrikko tietyllä tapaa liittyy toisiinsa, koska nivelrikko aiheuttaa niveleen tulehdusta, mutta toki meillä voi olla myös niveltulehdus ilman, että siellä varsinaista nivelrikkoa on. Kaikki bakteeriperäiset ihotulehdukset, esimerkiksi hyvin tyypillinen kesän riasa monilla koirilla hotspotit. Urvotus, murtumat, lihaskireys, triggerpisteet, eli triggerpisteellähän tarkoitetaan, me käydään tätä vielä tuolla vähän myöhemmin läpi, mutta triggerpiste on tämmöinen kipupiste lihaksessa. Ja tässä täytyy muistaa tosiaan, että kaikilla terapialaasereillahan niitä ei ole mahdollista hoitaa, mutta käyn tätä läpi sitten tuolla myöhemmin, kun mennään ihan tähän triggerpiste-asiaan tarkemmin. Lihasvammat, jännevammat, erilaiset haavat, anturahaavat, puremahaavat, ehkä semmoisia aika tyypillisiä tämmöisiä aktiivisen koiran, urheilukoiran, metsästyskoiran vammoja, mutta sitten esimerkiksi ihan leikkaushaavat, eli jos klinikalla tehdään koiralle, kissalle, mille tahansa lemmikille joku leikkausoperaatio, vaikka kohdun poisto tai koiralle tulee haava ylipäätään mihin tahansa elimistöä se vaikka tikataan, niin kaikki tämmöiset haavat
pystytään laaseroimaan. Oikeastaan ainoat, jos poistetaan esimerkiksi pahalaatuinen kasvain ja ei olla ihan varmoja, että onko se saatu kokonaan poistettua sieltä, niin semmoisia leikkaushaavoja ei suositella laaseroitavaksi, mutta periaatteessa käytännössä kaikki muut haavat. Anaalirauhasfistelit, eli varmasti tyypillinen, tai jotkut, joilla koirilla on anaaliongelmia, tietävät, eli anaalirauhanen puhkeaa tavallaan ihon läpi ja tekee siihen semmoisen fistelin. Niitä pystytään, nehän on yleensä ensinnäkin tosi kipeitä, tulehtuu yleensä aika helposti, koska on tietysti siinä peräaukon alueella. Niitä voidaan tehokkaasti hoitaa laaserilla, terapialaaserilla. Korvatulehdus, erilaiset kynsivammat, alopesia, eli tämmöinen karvattomuus. Ientulehdukset, eli myös suun alueen asioita voidaan hoitaa laaserilla. Sama jos poistetaan suusta hampaita, niin niitä leikkaushaavoja, poistohaavoja voidaan hoitaa. Ientulehdusta voidaan hoitaa mitä tahansa siellä suussa, tämmöisiä haavaumatulehdusmuutoksia. Ja sitten ihan yleisesti paiseet, eri puolilla kroppaa olevat. Niin tässä on nyt aikamoinen lista, ei suinkaan varmasti kaikkia, mutta aika kattava lista. No tosiaan sitten laaserillahan on muutamia kontraindikaatioita, tilanteita, joissa laaseria ei tulisi käyttää. No ensimmäinen on kasvavat koirat. Eli jos me ajatellaan esimerkiksi meidän harrastuskoiria siinä vaiheessa, kun ne on vielä kasvavia, ne on pentuja, niin laaseria voidaan käyttää kaikkialle muualle pennun elimistöön, mutta ei kasvulinjoille. Eli käytännössä ei niin kuin nivelalueelle. Mutta jos tarvitsisi hoitaa jotain muuta haavaa tai muuta, mikä ei ole kasvulinjan päällä, niin sitä voidaan kyllä hoitaa laaserilla, myös pennulla kasvavalla, mutta ei kasvulinjojen alueelle suoraan. No sitten tosiaan tätä pahalaatuista kasvainta äsken vähän tuossa sivusinkin, eli ei pahalaatuisia kasvaimia tai niiden aluetta ei hoideta laaserilla. Tiineillä koiralla ei kohdun alueelle. Tietysti näissä tehokkaammissa laasereissa joutuu sitten miettimään esimerkiksi selän hoitamistakin tietyillä ohjelmilla, koska silloin me mennään aika syvälle sinne, mutta ei tosiaan suoraan kohdun aluetta tiineillä koiralla hoideta. Silmät. Eli lasersädehän on näkymätöntä. Monissa laserlaitteissa on tällainen valo, mikä kertoo siitä, että se laaseri on päällä, mutta se itsessään se lasersäde on silmälle näkymätöntä. Niin silmät täytyy aina, kun käytetään näitä tehokkaampia laasereita, muistaa suojata. Eli käytetään esimerkiksi 4-luokan terapialaasereissa. Järkevää olisi käyttää myös 3P-luokan laasereita käytettäessä suojalaseja, mitkä on ihan tähän tarkoitukseen tarkoitettu. Ja sama, kun mietitään sitä eläintä, jota laaseroidaan, niin se ei myöskään saisi tuijottaa suoraan sitä hoidettavaa aluetta, koska lasersäde on haitallista silmille. Eli se pitää muistaa. Sama jos on silmätulehdusta, niin tietenkään me ei voida laaserilla sitä hoitaa. Eli mitään silmän alueen ongelmia ei pystytä tämmöisellä terapialaaserilla hoitamaan. Tämä kannattaa aina miettiä ja sitten no se on tietysti sitten siitä hoitajasta riippuvaista, mutta aina kun hoidetaan laserlaitteella, niin se pitäisi hoitaa kohtisuorasti kudokseen nähden. Just sen takia, että me vältetään kaikilta tämmöiseltä turhilta lasersäteen heijastuksilta, mitkä sitten voi osua silmään tai muuta. Mutta tosiaan suojalasien käyttö näissä tehokkaissa lasereissa, niin niitä käytettäessä on ehdottoman tärkeää. No sitten esimerkiksi kilpirauhasen alueelle, niin suoraan siihen kilpirauhaseen kohdistettu laserhoito on kontraindikaatio. Sitten näitä niveleen annettavia pistoshoitoja, mitä tietysti aktiivisilla koirillakin silloin tällöin varmasti on. Niin jos meillä annetaan koiran niveleen, puhutaan vaikka kyynärnivelestä, kortisoni-injektio suoraan niveleen pistettynä, niin siinä on tämmöinen varoaika, jolloin sitä laseria ei kannata siihen nivelalueelle antaa, koska se heikentää sitä kortisonin vaikutusta siellä nivelessä. Ja tosiaan muuten sitä koiraa voi hoitaa laserilla, mutta se itse nivel, mihin se injektio on annettu, niin se alue jätetään rauhaan noin 9-8 viikoksi. No sittenhän meillä on käytössä näitä hyaluronihapppopistoksia. Niissä se niin sanottu varoaika on vähän lyhyempi, eli tuommoinen 2-7 vuorokautta, mutta eläinpuolellahan nämä on yleensä myös yhdistelmäpistoksia, eli siinä samassa pistoksessa voi olla sekä kortisonia että hyaluronihappoa. Eli siinä mielessä niin
niin jos on tämmöisiä yhdistelmäpistoksia, niin se on se noin pari viikosta 2. Sitten PRP-pistoksia, niin niissä se on noin kanssa se viikosta 2. Eli nivelalue, jos sinne niveleen on joku tällainen injektio laitettu, niin muistetaan sitten hetkellisesti jättää rauhaa. Sen jälkeen taas tietenkin voidaan sitä laserhoitoa jatkaa. Ja tosiaan muuten voidaan lemmikkiä hoitaa myös tämän varoajan puitteissa, mutta tosiaan ei itsestä niveltä. No sitten tietysti on erilaisia ihon alle annettavia injektioita, niin rokotuksessa sama juttu, sitä rokotusaluetta ei tule laseroida 2-3 vuorokauteen sen pistoksen jälkeen, mutta taas muualta sitä elimistöä voidaan tarvittaessa, jos on jotain vaivoja, mitä halutaan laserilla hoitaa, niin voidaan hoitaa. No sitten on näitä Librela-kipulääkepistoksia, kerran kuussa annettavia, niin niissä on sama, eli toinen on 2-3 vuorokautta, niin ei siihen laseria siihen injektioalueelle. Ja sitten ihan kipulääke, antibioottipistokset nahan alle laitettuna niin 1-2 vuorokautta. Ja sitten taas tämän niin sanotun varoajan jälkeen ihan normaalisti voi sitäkin aluetta laseroida, että sitten ei tarvitse sitäkään vältellä enää. No tosiaan tästä Satu kävikin äsken läpi näistä laserluokista. Eli mainitsen tosiaan tässä vaan pikaisesti, eli tosiaan tästä terapiakäytössä on 3P- ja 4-luokan lasereita. Käytännössä nämä kaikki muut on hyvin matalatehoisia. Ja tosiaan nämä ASAN laserit, niin niillähän tämä tehokkain MVET-laser on 270 wattia. Ja jos ajatellaan, että 4-luokan laserit on yli 0,5 wattia teholtaan, niin puhutaan MVETin kohdalla jo todella tehokkaasta 4-luokan laserista. 3B-luokan laserit on sitten alle 0,5 wattia teholtaan olevia, joita käytetään myös terapiakäytössä. Niitä on hyvin paljon esimerkiksi fysioterapeuteilla ja koirahierojilla täällä Suomessa käytössä. 4-luokan lasereita pääasiassa löytyy eläinlääkäriasemilta, mutta on jonkun verran myös esimerkiksi fysioterapeutti, koirahieroja tämmöisessä niin kuin ammattikäytössä. No, mitä väliä sitten sillä teholla on, että kuinka tehokas se laaseri on? Tämä voi jollain nyt mennä ihan yli hilseen eikä haittaa, mutta halusin tuoda sen tähän esiin. Eli yksi suurimmista eroista esimerkiksi 3P- ja 4-luokan laserin välillä on se hoitoon käytettävä aika. Eli lasereiden kohdalla puhutaan aina joulesta. Ja sitten me mietitään aina, kun me hoidetaan sitä koiraa, että minkä kokoista aluetta me hoidetaan. Ja hoitoaika me saadaan aina tuo joule jaettuna sillä laitteen teholla. Ja tässä on nyt esimerkki, mistä teidän ei tarvitse ymmärtää mitään muuta kuin noin 2 tummennetulla olevaa kohtaa. Mutta tosiaan, jos ajatellaan, että me hoidettaisiin tämmöistä 5x5 senttiä aluetta, mikä nyt loppujen lopuksi ei ole ihan hirveän iso alue edes, ja me haluttaisiin antaa energiaa siihen alueeseen 3 joulea per 4 senttimetri. Eli sille koko 5x5 senttiä alueelle, 25 neliöalueelle 75 joulea on se kokonaisenergiamäärä, mitä me halutaan saada sinne siihen alueeseen. Jos me hoidetaan sitä tämmöisellä 3P-luokan matalatehoisella laaserilla, niin meillä menee sen alueen hoitamiseen melkein 6,5 minuuttia. Jos me hoidetaan sillä tämmöisellä tehokkaalla 4-luokan laaserilla, niin sen saman asian hoito kestää 15 sekuntia. Eli tämä on yksi iso asia, että jos me ajatellaan, että me hoidetaan isoja alueita, niin meillä menee koko päivä, että me saadaan hoidettua se tämmöisellä matalatehoisella laaserilla, kun sitten taas 4-luokan laaserilla se on nopeata. Ja tämä on yksi iso syy, minkä takia esimerkiksi eläinklinikat käyttää pääasiassa lähestulkoon vain 4-luokan laasereita, koska se on nopeata. Se hoito, ja tietenkin siellä ajatellaan heti, että yleensä hoitaja suorittaa klinikoilla sen laserhoidon, niin tietenkin heti eläinlääkäri laskee, että kuinka kauan se hoitaja on pois sitten kaikesta muusta hoitajan työstä. Ja jos heillä on tämmöinen 4-luokan laaseri, niin sanotaan, että tuommoisen jonkun perus, vaikka nivelrikko potilaan hoitoon ei montaa minuuttia mene kokonaan koko käyntiin, kun hoidetaan se tämmöisellä 4-luokan laaserilla. No sitten toinen merkittävä ero on tämä, että kuinka syvällä olevia ongelmia me voidaan hoitaa sillä laaserilla, mikä meillä on käytössä. Eli aallon pituus, emme siihen nyt sen syvällisemmin, mutta se aallon pituus määrittää hyvin pitkälti sitä, että kuinka syvällä olevia asioita me hoidetaan.
Ja esimerkiksi ASAN laasereissa on 2 eri aallonpituutta, 808 nanometriä ja 905 nanometriä. Mutta tosiaan silloin, kun se meidän aallonpituus on optimi, eli esimerkiksi tällaiset niin kuin näissä ASAN laitteissa on, niin meillä on siitä alkuperäisestä laitteen tehosta noin 4 sentin syvyydessä jäljellä 30%. Ja nyt jos me ajatellaan, että meillä on tämmöinen tehokas laaser, kuten tämä 270-wattinen, niin me voidaan hoitaa sillä tehokkaasti asioita, jotka on jo 15 senttimetrin syvyydessä. Mutta jos meillä on hirveän tämmöinen matalatehoinen laaser, eli meillä olisi sitä tehoa lähtövaiheessa 0,5 wattia verrattuna esimerkiksi tähän 270 wattiin, niin siellä 4 sentin syvyydessä sitä tehoa ei juuri enää ole jäljellä. Eli sen takia näillä matalatehoisilla laasereilla se jää pinnallisemmaksi se hoito. Eli aikaa menee pidempään ja pystytään hoitamaan vain tämmöisiä suht pinnallisia asioita näillä 3P-luokan laasereilla. Mutta sitten kun puhutaan 4-luokan laasereista, niin me päästään vaikuttaa jo huomattavasti syvemmälle sinne kudoksi. Jos me ajatellaan esimerkiksi lonkan nivelrikon hoitoa, niin siinä on yleensä aika paljon lihasmassaa päällä. Niin silloin totta kai me tarvitaan tämmöinen tehokas laite, että me päästään sinne ihan vaikuttaa sinne niveleen asti, eikä vaan sitä pinnallista ihoa ja pinnallisia lihaksia siinä pinnassa. No sitten mennään itse tähän illan aiheeseen, eli tuossa oli nyt vähän tuommoinen alustus, että vähän tiedätte, jos jollekin tämä laserhomma ei ole niin tuttua, että mitä se on ja mitä sillä haetaan siellä elimistössä ja millaisiin juttuihin sitä voi käyttää. Niin urheilu- ja harrastekoirista puhutaan vähän tänään. Niitähän on hyvin erilaisia. Voidaan harrastaa esimerkiksi kerran viikossa tai jopa satunnaisemmin. Voidaan olla semmoinen himotreenaaja, kuten itse tuppaan olla, että treenataan useita kertoja viikossa. Se treenaaminen itsessään voi olla erilaista. Eli se voi olla lyhyttä suoritusta, se voi olla tosi intensiivistä, esimerkiksi agilityssä, missä itse suoritus ei kestä kauhean kauaa, mutta se on hyvin intensiivistä, eli se koira antaa siitä kaikkensa, se juoksee niin kovaa kuin jaloistaan pääsee ja hyppää ja tekee äkkinäisiä käännöksiä ja kaikkea muuta vielä, mikä tuo oman haasteensa siihen suoritukseen. Se voi olla pitkäkestoista se treeni, missä välttämättä ei ihan hirveästi tapahdu mitään suurta ja ihmeellistä, mutta ne treenit voi kestää pitkään. Eli esimerkiksi tämä mun lempilaji, kuten noutajien nämä rodunomaiset treenit ja kokeet, niin siellä tapahtuu asioita, tapahtuu se koira juoksee, siellä on sitä intensiivisyyttä, mutta sitten siellä voi olla myös pitkiä aikoja, kun vaan odotellaan ja katsellaan, kun muut tekee tai mietitään, mitä seuraavaksi tehdään. Sitten taas voi olla suorituksia, kuten esimerkiksi hirvi- tai ajokoira, että se koira voi liikkua 10 ja vaikka 40 kilometriäkin päivän aikana jonkun eläimen perässä tai alkuunsa ehkä etsien sitä eläintä. Eli hirveän erilaisia on harrastuskoiria. Totta kai voi olla myös aktiivinen koira ihan, että sen kanssa vaan lenkkeillään todella paljon. Ei tarvitse välttämättä edes mitään harrastusta siihen. Mutta nämä kaikki erilaiset harrastukset altistaa erilaiselle kuormitukselle, erilaisille vammoille, huona- ja maitohapokertymille siellä elimistössä. Ja sitten tietenkin tähän koko palettiin, kun lyödään vielä se, että millaista liikuntaa se koira muuten saa, eli mikä on se kokonaisuudessaan se koiran rasitus, niin saadaan aikamoinen paletti, mihin laserhoidoista saadaan apua. No sitten kun me mietitään sitä koiran optimaalista toiminta- ja suorituskykyä, puhutaan me sitten ihan lenkkeilykaverista. Halutaan tietenkin, että sekin koira voisi mahdollisimman hyvin ja se lenkkeily olisi mukavaa ja kivutonta ja näin. Tai sitten puhutaan tämmöisestä harrastuskilpailu metsästyskoirasta. Totta kai me halutaan, että se pystyy antamaan itsestään kaiken irti siellä omassa suorituksessaan. Niin tähänhän vaikuttaa moni asia. Tämähän on semmoinen baletti, mikä kasataan vähän palikka palikalta ja mihin mulla aina pidän tästäkin aiheesta paljon luentoja, koska tätä on tullut opiskeltua ja pähkäiltyä. No ensimmäinen on tietysti koiran rakenne ja terveys. Millainen se koira on rakenteeltaan, soveltuuko se siihen toimintaan, mitä sen kanssa halutaan tehdä. Kaikki koirat ei ihan vaikka agilitiin sovellu rakenteen puolesta. Siitä ei vaan, niin kuin jos sitä tavoitteellisesti haluaisi harrastaa, niin siitä ei vaan pitkälle päästä. Ja
sitten just ne vammojen ja muiden tapaturmien riski kasvaa. Oikeanlainen ravinto, sen määrä, eli ei ole olemassa yhtä oikeaa ruokaa, mikä soveltuu kaikille koirille, vaan se täytyy etsiä, mikä sopii sille yksilölle, millainen määrä, että se pysyy hyvässä painossa, se ei ole liian laiha, se ei ole liian lihava. Nesteen saanti riittävä. Taas mitä pidempiä suorituksia on, sitä korostuneempi on tämä riittävä nesteen saanti. Kunto suhteessa siihen rasitukseen, eli onko se koira riittävän hyvässä fyysisessä kunnossa, jotta se lihaksisto ja se tukielimistö ei kuormitu siitä sen päivittäisestä lenkkeilystä tai päivittäisestä harrastamisesta tai satunnaisemmasta harrastuksesta. Ja sitten meillä on tämä tuki- ja liikuntaelimistön kunto, mikä on äärimmäisen tärkeää. Eli että se lihaksisto ja se lihaksia tukeva luusto, jänteet, kaikki ligamentit, ne olisi kaikki hyvässä kunnossa. Ei olisi mitään lihaskireyksiä. Ja jos sitten käy niin, että niitä vammoja tulee, niin ne vammat saataisiin hoidettua niin, että ne ei myöhemmin häiritsisi sitä koiraa ja sitä koiran elämää, harrastamista, kisaamista, tai ainakin häiritsisi mahdollisimman vähän. Ja tässä tulee tämä meidän terapialaser kuvioihin. Eli tämä on yhtenä isona osana tämä tuki- ja liikuntaelimistön kunto, ja tähän me pystytään tosiaan näillä meidän terapialaasereilla vaikuttamaan. Tietenkin me halutaan aina pyrkiä siihen vammojen ennaltaehkäisyyn, että niitä ei tulisi. Niitä ei tietenkään aina voi välttää, mutta jos me ajatellaan vaikka, että me pidetään se lihaksisto hyvässä elastisessa kunnossa, niin epätodennäköisempään on, että sinne niitä lihasvammoja tulee, kun sitten taas semmoiseen tiukkaan kuona-aine kertyneeseen lihakseen helpommin tulee vammoja. Mutta totta kai tekevälle sattuu, kaikkea ei pystytä välttämään. Mutta pyritään siihen ennaltaehkäisyyn. Ja siinähän tärkeänä osana on säännöllinen lihashuolto, jossa tukena olisi terapialaserhoidot. Laaserin käyttö ihan tämmöisen lihashuollon, sitä voidaan käyttää lihashuoltoon ihan pelkästään ilman, että siinä on hierojaa, fysioterapeuttia tekemässä tämmöistä manipulaatiota, eli itse hierontaa tai faskia, käsittelyä tai muuta. Mutta se voidaan myös yhdistää tämmöiseen käsillä tehtävään lihashuoltoon. Itse käytän laaseria hyvin paljon, jos koiralla on vaikka tämmöisiä kivuliaita alueita, eli hyvin tyypillisiä esimerkiksi, mihin käytän, on lannerangan alue, etureidet, mitä tahansa, mihin se koira reagoi hyvin voimakkaasti. Ja vaikka kuinka kevyesti sitä yrittäisi hieroa, niin se ei ole sen koiran mielestä kivaa. Tässä me pystytään hirveän hyvin käyttämään laaseria, koska me saadaan sillä laaserilla rentoutettua sitä lihasta, rentoutettua sitä koiraa, jonka jälkeen me päästään itse käsillä käsiksi sit siihen lihakseen. No tosiaan näitä trigger-pisteistä mainitsin jo äsken, eli ne on tämmöisiä kipupisteitä siellä lihaksessa. Perinteisestihän me avataan nämä esimerkiksi sormella painamalla, jolloin niitä saadaan kyllä auki. Se ei ole ongelma, jos sen osaa tehdä, mutta se voi olla koiralle aika kivuliasta. Ja taas kun meillä on tämmöinen tehokas laaser, ja nyt nimenomaan tässä tulee se ero ASAN laasereiden ja muiden perinteisten nelosluokan laasereiden välillä. Eli ASAN laaserit ei kuumenna kudosta, jolloin me voidaan pitää sitä laaserpäätä paikallaan. Perinteisillä nelosluokan laasereilla me joudutaan hoitamaan niin sanotusti skannaamalla, eli me joudutaan koko ajan liikuttamaan sitä laaserpäätä, jotta se kudoksen lämpötila ei nouse liian korkeaksi, jotta sinne ei tule palovamma. ASAN laasereilla tätä ongelmaa ei ole, koska heillä on tässä oma patenttinsa. Eli ASAN laaserilla voidaan hoitaa niin, että kun siellä on se kipeä trigger-piste ja se koira reagoi siihen, niin me laitetaan se laaser tällaisella trigger-ohjelmalla, mikä löytyy näistä ASAN laasereista olemassaan, ja me hoidetaan sillä itse sitä pistettä niin monta hoitokertaa, että se trigger-piste sulaa sieltä pois. Se ei tuota millään lailla koiralle kipua, jolloin se on tietenkin huomattavasti mukavampi kuin se, että me jouduttaisiin se sormella sieltä avaamaan. Ja tämmöinen trigger-hoito ei yleensä kestä, sanotaan alle minuutin, joissain tapauksissa ehkä vähän yli, mutta ei ole mikään pitkäkestoinen laaserilla tehtävä hoitotoimenpide.
Ja tosiaan se hyvä, mikä laaserilla on, nelosluokan laaserilla on myös tässä hieronnan ja lihashuollon tukena on se, että me päästään vaikuttaa sinne hyvin syvälle kudokseen. Eli kuten puhuin tuossa aikaisemmin, että näillä tehokkailla laaserilla voidaan vaikuttaa jopa 15 senttimetriinkin ihan suhteellisen tehokkaasti, niin saadaan vaikutusta myös ihan sinne syvälle kudokseen, syviin lihaksiin ja saadaan niitä rentoutumaan. Eli todella hyvä paletti on se, että on hyvä hieroja, hyvä fysioterapeutti, jolla on käytössä hyvä laser, niin se on aivan ehdoton kompo. Sitten on tämä suorituksen jälkeinen palautuminen. Halutaan ne kuona-aineet, mahdollisesti syntyneet maitohapot pois sieltä kudoksesta. Voidaan käyttää jäähdyttelylenkkejä, voidaan käyttää palauttavia lenkkejä, mutta pystytään käyttämään tässäkin myös laseria apuna. No sitten jos meille on käynyt niin, että sinne on tullut sitten se joku vamma, mitä kohta käydään tarkemmin läpi, niin niitä voidaan tehokkaasti hoitaa terapialaasereilla. Eläinlääkäri tietenkin tekee diagnoosin, hoitosuunnitelman, jos joku tämmöinen vamma on tullut, ja sitten ruvetaan hoitamaan sitä myös laaserilla. Toki edelleen on tosi paljon eläinlääkäreitä, jotka ei ole millään lailla perehtyneet terapialaaserhoitoihin, mutta ensisijaisen sen diagnoosin sille vammalle aina tekee eläinlääkäri. Riippuen tuossa tosiaan kohta käydään vähän läpi niitä vammoja ja niiden hoitamista tarkemmin, mutta laserhoidolla pystytään myös vaikuttaa kipulääkkeen määrään ja antibioottin tarpeeseen, mutta käydään niitä tuossa kohta vähän tapauskohtaisemmin läpi. No, tässä oli tosiaan, on nyt tähän vielä poiminut siitä aiemmasta listasta näitä yleisesti aktiivisen urheiluharrastuskoiran juttuja, mitä lähdetään nyt käymään yksi kerrallaan läpi. Tässä olikin vielä yksi slaidi ennen sitä. Eli yleisesti miten sillä terapialaaserilla sitten hoidetaan. Niin tämä on nyt tämmöinen yleismalkainen ohjeistus. Sitten tietenkin, kun se ammattilainen sitä laaseria käyttää, niin sillä voi olla omat rutiinit siihen. Mutta tämmöinen yleinen ohjeistus on, että niitä laserhoitoja annetaan 1-X kertaa, riippuen mitä asiaa me hoidetaan. Vammojen hoitamiseen tarvitaan tietenkin yleensä useampia hoitokertoja, eli 1 hoitokerta ei niissä ole riittävä. Krooniset vaivat vaatii aina pidempiä hoitojaksoja ja enemmän energiaa, eli niitä jouleja sinne alueelle kuin akuutit. Eli akuuteissa meillä riittää aina pienempi energiamäärä, lyhyemmät hoidot, mutta sitten kun meillä on joku krooninen vaiva, vaikka pitkällä edennyt tai pitkään vaivannut nivelrikko tai joku krooninen jännevamma, niin niissähän me tavallaan ensin halutaan akutisoida se tilanne, jotta se elimistö lähtee sitten parantamaan sitä. Niin ne on aina pitkällisempiä hoitoja. Tämä on semmoinen, mihin kannattaa kiinnittää huomiota. Nimimerkki kokemusta on itsellänikin tästä. Eli laserhan aiheuttaa yleensä sen välittömän kivun lievityksen. Ja se voi tietenkin aiheuttaa sen, että se koira on elämänsä kunnossa. Se haluaisi liikkua enemmän, se pyrkii hyppimään ja touhuumaan, koska ei ole kipuja samalla tavalla kuin oli aikaisemmin. Niin tämä pitää aina muistaa, että jos teillä on vaikka joku leikkauspotilas tai lihasvamma, jännevammapotilas, niin aina pitää, että vaikka se olisi sen näköinen, että siitä on jo kiva liikkua ja näin, niin pitää muistaa pitää riittävän pitkään levossa tai toteuttaa sitä eläinlääkärin ohjeistamaa asteittain, ruvetaan liikuttaa näin ja näin paljon ohjeistusta. Koska se hämää, kun se kipu lievittyy, mitä me tietysti halutaan, että se koira ei ole kipeä, mutta se voi myös hämätä sitä, että ette mene siihen lankaan, että nythän se ei olekaan enää kipeä, että tämä varmaan parani tällä ja sitten annetaan sokka irti ja koira juoksee pitkin peltoa. Mun vanha mummokoira, kun hänellä on ranteissa nivelrikko ja aloin Asan laaserilla sitä ekan kerran laaseroimaan, niin sillä oli ollut pitkään jo semmoista, että kynsiä leikatessa se nyppi sitä tassua, koska mä tietysti jouduin pitää vähän siitä tassusta kiinni ja se oli siitä inhottavaa. Ja sitten se oli lenkillä ollut jo vähän semmoinen apaattisempi, vaikka se sai Librelaa ja Kartrofeenia ja muita tämmöisiä tukihoitoja. No sitten mä aloin sitä Asan laaserilla laaseroimaan, niin ensimmäisen laaserkerran jälkeen seuraavana päivänä, kun mä aloin leikkaa kynsiä, niin mä ihmettelin, että miten se ei nypi sitä tassua, mutta en heti yhdistänyt sitä tähän laaserhoitoon. Seuraavana päivänä vasta tajusin, että aivan, se ei ole niin kipeä, että se johtuu siitä, että vaikka mä pidän siitä tassusta tai ranteesta kiinni, niin se ei haittaa sitä.
ja sitten olisiko se ollut toisen vai kolmannen laserkerran jälkeen hän sitten oli omasta mielestään elämänsä kunnossa ja rallatti nuorien kanssa niin menemään tuolla metsässä ja pellolla, että piti jo vähän mummoa toppuutella, että joo, kiva juttu, että ei ole kipuja, mutta vähän voisi kuitenkin iän tuoman rauhallisuuden näyttää, että ei ihan nyt rellasteta, ettei olla kohta niin kipeitä. Mutta se on semmoinen, mitä kannattaa, mihin kannattaa kiinnittää huomiota. No joskus, etenkin jos sillä koiralla on sitten tämmöinen krooninen ongelma, niin se voi olla ensimmäisen 1-2 hoitokerran jälkeen myös tavallista kipeämpi. Eli kun se paranemisprosessi käynnistyy, niin se voi hetkellisesti ollakin kipeämpi, ja sitten kun me saadaan se laserhoito siitä etenemään, niin sitten päästään näihin haluttuihin tuloksiin, ja se kipu lievittyy, ja ongelma lähtee siitä korjaantumaan. Mutta sitä ei kannata pelästyä. Jos se on esimerkiksi ensimmäisen hoidon jälkeen, niin ei kannata luovuttaa sen laserhoidon, että ei vitsi, että se tuli tästä kipeäksi, että ei tästä ole mitään hyötyä. Se on ihan normaalia, etenkin näissä kroonisissa ongelmissa. Mutta sanotaan, että ehdottomasti yleisempää on se, että ne on seuraavana päivänä iloisempia, kivuttomampia kuin se, että ne olisi kipeitä sen hoidon jälkeen, mutta näitäkin tulee. Kun on paljon hoitanut, niin kaikkeen on törmännyt. No sitten mennään näihin, eli nivelrikko. No nivelrikko itsessään on etenevä sairaus, eli eihän me sitä sillä laserhoidolla voida parantaa mihinkään. Mutta me pyritään siihen, että kun me säännöllisesti tämmöisellä terapialaaserilla hoidetaan sitä nivelaluetta, niin me vähennetään sitä nivelessä olevaa tulehdusta ja helpotetaan sitä kipua. Eli itse nivelrikko ei mihinkään parane, mutta me pystytään helpottaa tulehdusta, me pystytään helpottaa sitä kipua, ja todennäköisesti näiden, etenkin tämän tulehdusta poistavan reaktion takia, niin ehkä se nivelrikon eteneminenkin siellä vähän hidastuu. Mutta se pitää muistaa, että laserhoito ei ole nivelrikkoa parantava. Siinä kun hoidetaan itse sitä niveltä, niin tärkeää olisi hoitaa myös ne nivelen ympäröivät kudokset, eli lihasten kiinnityskohdat, jännealueet, niin saadaan mahdollisimman tehokas siitä hoidosta, koska yleensä kun se koira aristaa sitä niveltä, se liikkuu vähän huonosti, niin myös ne ympäröivät kudokset kireytyy siinä alueella. Yleinen kaava tämmöisissä nivelrikkopotilaan hoidossa on se, että ensimmäisellä viikolla hoidetaan 3 kertaa, eli noin 2 päivän välein. Sen jälkeen tiputetaan, seuraavalla viikolla hoidetaan 2 kertaa ja 3. viikolla kerran. Eli aloitetaan vähän niin kuin tujummin ja sitten pikkuhiljaa harvennetaan sitä hoitoa. Ja koska se nivelrikko ei sieltä mihinkään parane, niin tämmöiset nivelrikkopotilaat käy sitten tämän tiheämmän hoitojakson jälkeen noin 1-2 kertaa kuukaudessa ylläpitohoitona. Niin me saadaan pidettyä sitä tulehdusta aisoissa, me saadaan pidettyä sitä kipua aisoissa ja se eläin hyötyy hirveästi tästä hoidosta. Itse olen hoitanut todella paljon näitä erilaisia nivelrikkopotilaita. On ollut sitten lonkan nivelrikko, on ollut kyynärän nivelrikkoa, rannetta, mitä näitä polvia, niveliä eläimessä sitten onkaan. Niin ehdottomasti suurin osa hyötyy laserhoidosta. Tietenkin eläinlääkärin määräämää lääkitystä ohjeistusta noudatetaan, mutta oman kokemuksen mukaan hyvin usein pystytään vaikuttamaan siihen kipulääkkeen tarpeeseen tämmöisellä säännöllisellä laserhoidolla. Eli itsekin olen pitkään laseroinut klinikoilla ja tehnyt yhteistyötä tietenkin eläinlääkärin kanssa siinä, niin on päästy siihen, että kipulääkettä ei ole tarvinnut sitten enää käyttää niin paljon kuin mitä aikaisemmin, kun ollaan saatu laserilla se tilanne hallintaan. No sitten lihaskireys ja nämä triggerhoidot, niin tästä vähän jo äsken mainitsinkin, eli triggerpisteen aluetta hoidetaan niin kauan, että se niin sanottu lihaskireys sulaa pois siitä alueelta ja lihas ja faskiat sillä alueella rentoutuu. Faskia on siis lihaskalvo. Ja tämä on täysin kivuton tapa rentouttaa se triggerpiste ja yleisesti ottaen 1 hoitokerta riittää. Jos lihaskireyttä hoidetaan, niin yleensä jos hoidetaan ilman tämmöistä hierontaan yhdistämistä, niin suositellaan 3 kerran sarjaa noin 2-3 vuorokauden välein, mutta hierontaa yhdistettynä yleensä kertahoito riittää. Me saadaan sillä tehokkaalla laserilla ja hyvällä hieronnalla, lihasten manipuloinnilla tilanne siihen kuntoon, että ei tarvitse heti 2-3 päivän päästä tulla uudestaan. Aina kun hoidetaan tämmöistä lihaskireys-trigger-juttua, niin muistetaan pitää se koira hoitopäivänä
rauhallisesti. Ei välttämättä nyt ihan levossa, mutta semmoista rauhallista lenkkeilyä, ei mitään vapaana rallattelua tai treenejä niinä päivinä. No sitten, jos meille on nyt päässyt syntymään se lihasvamma, lihasrevähdys, sen oireinahan on kuumotus, turvotus, kipu sillä revähdysalueella, niin lihasvamman akuuttihoito on aina kylmäys. Ja yleensä sitä kylmäystä jatketaan noin vuorokausi, joskus voi olla 2 vuorokauttakin, mutta akuuttivaiheessa sitä hoidetaan kylmällä. Ja heti kun akuuttivaihe on mennyt ohi, niin me otetaan laaseri käyttöön. Hoitojen määrä riippuu tietysti siitä, että kuinka laaja se lihasvamma on, että onko siellä mennyt pikkasen lihassäikeitä poikki vai onko se ihan joku tämmöinen iso koko lihasrungon vamma. Mutta yleinen kaava, millä lähdetään liikenteeseen, on tämä 3-2-1, eli ekalla viikolla 3 kertaa, tokalla viikolla 2 kertaa ja 3. viikolla kerran. Ja perinteisissä tämmöisissä ei missään massiivisissa lihasvammoissa yleensä tämä 6 kerran hoitosetti riittää. Mutta jos on joku isompi vamma, niin sitten voidaan joutua jatkaa pidempään. Laaserilla me tosiaan nopeutetaan sitä lihasvamman paranemista. Me ehkäistään tämmöisten ei-toivottujen kiinnikkeiden syntymistä ja arpikudoksen minimoimista. Eli lihasvammahan on aina siinä mielessä vähän ikävä, jos se hoidetaan huonosti, että sinne tulee epätoivottuja kiinnikkeitä, sinne tulee voimakasta arpikudosta, ja sitten kun sitä lihasta rasitetaan myöhemmin, niin se helposti repeää uudestaan siitä vierestä, sen vanhan vamman vierestä, tai se jää muuten sitä lemmikkiä häiritsemään. Niin laaserilla me pystytään tehokkaasti ehkäisemään näiden ei-toivottujen kiinnikkeiden ja arpikudoksen muodostumista, jotta se myöhemmin se lihas pystyisi toimimaan mahdollisimman optimaalisesti, vaikka sinne on tämmöinen vamma aikaisemmin tullutkin. Sitten muistetaan pitää riittävän pitkä lepo. Eli vaikka taas näyttäisi siltä, että kun annetaan laaseria, niin koirahan on elämänsä kunnossa, eikä onnu välttämättä sitä jalkaa ollenkaan, niin muistetaan silti pitää levossa, että se saa rauhassa se lihasvamma sieltä parantua. Ja taas eläinlääkärin määräämä lääkitys, ohjeistus tässä lisänä. No sitten on nämä jännevammat. Eli jänteissähän on aina hitaampi aineenvaihdunta kuin lihaksessa, niin sen takia niiden hoito on aina pitkällisempää. Voi olla akuutti jännevamma, mutta hyvin usein tämmöisiltä aktiivisilta koirilta löytyy myös tämmöisiä kroonisia jännevammoja. Esimerkiksi hauisjänne on aika tyypillinen. Terapialaserhoidot aloitetaan mahdollisimman pian, eli voidaan aloittaa heti siinä akuuttivaiheessa tai viimeistään heti, kun saadaan kiinni, että täällä tämmöinen jännevamma on, niin aloitetaan se hoito. Hoitojen kertojen määrä tietenkin taas riippuu vähän siitä vamman vakavuudesta, kuinka krooninen se tilanne on, onko sinne jänteeseen tullut jo kalkkeumaa, kaikesta tämmöisestä. Mutta yleinen kaava on tässä 3-2-2-1. Eli ensimmäisellä viikolla 3 kertaa, toisella viikolla 2 kertaa, 3. 2 ja 4. kerran. Jos on oikein akuutti, että päästään heti siinä akuuttivaiheessa siihen, niin silloin se 3-2-1 todennäköisesti siihen alkuun on ihan riittävä. Ja tämän jälkeen, kun on otettu tämä tämmöinen 6-7 kerran setti, niin me arvioidaan uudelleen, että minkälainen se tilanne siinä on, kuinka usein hoidetaan. Mutta joka tapauksessa jännevamman hoito kestää yleensä 4-6 kuukautta, että se on täysin kunnossa. Sanotaan, että yleisesti itse kun olen hoitanut paljon jännevammoja, niin tuon tiheästi hoidetun setin jälkeen suurinta osaa hoidetaan kerran viikossa, kerran 2 viikossa sinne noin 4-6 kuukauteen, riippuen millainen jännevamma se on. Mutta yleensä riittää se 2 kertaa kuussa sitten tuossa jatkossa. Tosiaan nopeuttaa taas sitä jännevamman paranemista ja auttaa tosiaan myös näissä kroonisissa tilanteissa, mutta näissä on esimerkiksi aika tyypillistä se, että jos on ollut tämmöinen pitkään jatkunut krooninen jännevamma, mitä ei ole vaan saatu kiinni, niin ne saattaa sen ensimmäisen 1-2 hoitokerran jälkeen olla vähän kipeämpiä, koska me akutisoidaan sieltä se tilanne, jotta se elimistö pystyy lähteä parantamaan sieltä sitä vammaa pois.
Riittävän pitkä lepo. Näissä pitää aina muistaa, ei riitä samanlainen lepo kuin tuommoisessa lievässä lihasvammassa, vaan nämä vaatii aina pidempän pätkän lepoa ja asteittain liikuntaan palaamista. Ja sitten tietenkin tässä eläinlääkärin määräämät lääkitykset, ohjeistukset, mahdollinen fysioterapia, kaikki tietenkin tässä tukena mukana. No sitten nämä haavat. Otin tähän nyt tosiaan anturahaavat, puremahaavat esimerkkinä. Taas sama juttu, aloitetaan laserhoito mahdollisimman pian, vaikka jopa samana päivänä, jos vain mahdollista. Hoitokertojen määrä riippuu vähän siitä, että minkä kokoinen se haava on. Jos on joku tämmöinen perinteinen muutaman sentin haava verrattuna, että on ihan joku vaikka 10-15 sentin haava, niin totta kai on vähän eri asia, kuinka pitkään sitä hoidetaan. Yleinen kaava näille haavahoidoille on 3-3, eli pyritään hoitaa 2 päivän välein se haava niin kauan, että se on kunnolla parantunut. Voidaan hoitaa vaikka joka päivä, mutta yleisesti ehkä ihmisen on helpompi tulla johonkin klinikalle tai fysioterapeutille, koirahierojalle siihen laserhoitoon 2 päivän välein. Mutta jos pääsee joka päivä, niin haavat voidaan hoitaa myös päivittäin. Yleensä perinteiset haavat, niin toi 6 kerran setti 2 viikon aikana riittää, että ne on sulkeutunut. Näin vältytään niiltä ei-toivotuilta kiinnikkeiltä, mitä myös valitettavasti nämä haavat aiheuttaa. Tässä vielä sanon tuon anturahaavoissa laser on aivan super, koska ne on tosi hitaita paranemaan. Niitä on yleensä vähän vaikea saada tikkejä pysymään niissä. Ja vaikka saataisiin tikitkin pysymään, niin siinä kestää yleensä tosi pitkään ennen kuin siihen tulee se kunnon, ei nyt voi sanoa kova pinta, mutta tavallaan se anturan kovin pinnallisin kerros, niin siinä kestää yleensä pitkään. Laserilla me pystytään nopeuttaa sitä prosessia todella paljon. Eli mä oon hoitanut todella paljon anturahaavoja, koska mulla käy paljon, tai oon hoitanut paljon metsästyskoiria, ja ne tietenkin haluaa, että ne pääsisi mahdollisimman nopeasti siihen, kun se metsästyskausi nyt yleensä on kuitenkin suhteellisen lyhyt, niin halutaan tietenkin, että se koiran haava paranisi nopeasti, se pääsisi nopeasti jatkamaan sitä hommaa. Ja anturahaavat on pirullisen hitaita paranemaan, niin olen laaseroinut näitä todella paljon, ja se oikeasti on näissä ihan ehdoton. Tosiaan nopeutetaan sitä haavan paranemista. Anturahaavat, tosiaan sitten nämä esimerkiksi puremahaavat, vaikka luolakoirilla nämä nyt on ehkä tyypillisimpiä, eli joku supikoira on napannut johonkin kiinni, niin näähän tulehtuu todella helposti. Kaikki puremahaavat, on se sitten jonkun eläimen tekemä tai koirat on ottanut yhteen ja on tullut puremahaava siitä. Ja ne tulehtuu helposti. Laaserilla me pystytään ehkäisemään sitä tulehdusta. Ja taas eläinlääkäri totta kai määrää lääkitykset, ohjeistaa, mutta esimerkiksi itse kun on ollut klinikalla töissä pitkään, missä on ollut laser, niin on hoidettu myös puremahaavoja ilman antibioottia säännöllisellä laserhoidolla, millä on ehkäisty se, että se ei ole päässyt tulehtumaan ja nopeutettu sitä paranemisprosessia. Mutta eläinlääkäri tietenkin tekee aina nämä lääkityspäätökset. No kynsivammat, viheliäinen vaiva myös, koska on pitkällisiä hoitaa ennen kuin saadaan se oikeasti kunnolla paranemaan. Sama juttu, taas aloitetaan mahdollisimman pian laserhoito. Yleinen kaava on tämä perinteinen 3-2-1. Nopeuttaa sitä kynnen, että se kynsi alkaa kasvaa sen aran ytimen päälle. Ja sehän on tavallaan se inhottavin aika, kun se kynsi on joko katkennut tai se on jouduttu poistamaan niin, että siihen jää vaan se punainen arka ydin. Ja sehän on tosi kipeä. Sitten yleensä joudutaan koiralla pitää tassusidettä ihan sen takia, että se on niin kipeä, kun se ydin aina osuu jonnekin. Ja siitä vaiheesta tietenkin haluttaisiin mahdollisimman nopeasti siihen, että siihen alkaisi kasvaa se kynsi päälle, jolloin se kipu hellittää siinä. Niin laserilla me nopeutetaan nimenomaan sitä, että siihen alkaa kehittymään se kynsi, siihen alkaa se sarveinen muodostumaan, jolloin se arka ydin ei ole alttiina kaikille osumiselle. Ja me pystytään esimerkiksi sitä ihan tassusidettä jättää pois, että ehkä joudutaan jotain tossua tai sukkaa pitää siinä, mutta ei tarvitse enää tehdä semmoista kunnon fyllinkiä siihen päälle. Ja taas eläinlääkäri määrää lääkitykset, onko tarvetta antibiootille vai ei.
entäs kipulääkekuuri, kuinka pitkään sitä tarvitsee antaa. Taas ehkä laserhoidolla pystytään näihinkin vaikuttamaan. Tässä oli oikeastaan mun esitys. Olin ehkä jopa suunnilleen aikataulussa. Ja jos teillä tosiaan tulee kysymyksiä, voidaan käydä niitä nyt. Tässä on vielä tässä alhaalla linkki. Mäpäs katson toimimaan. Jossa on Asan eläinten MLS-laserhoitoja tarjoavia yrityksiä Suomen maassa. Eli niitähän löytyy täältä pitkin Suomea. Kauin on tuolla Kemin yläpuolella, tai Kauin, riippuen tietysti missä päin asustaa, mutta sanotaan pohjoisin. Ja sitten täältä etelästä löytyy niitä jo aika runsaasti ja koko ajan lisääntyvässä määrin. Niin tämä löytyy myös tästä esityksestä ja Lumitekkeerin sivuilta, ainakin kohtapuoli, jos ei vielä ole siellä, niin pääsette katsomaan, että mihin voitte sitä lemmikkiä sitten viedä tämmöiseen Asan terapialaserhoitoon. Hyvä. Sitten kun mä vielä pääsen tästä pois tästä noin. Tässä on myös mun yhteystiedot, jos tulee jotain kysymyksiä myöhemmin, saa laittaa. Kysykää Satulta, kysykää Markolta. Mutta tosiaan nyt mä lopetan tämän näytön jakamisen, niin on aikaa reilusti kysymyksille. Kysykää rohkeasti, vastaan parhaani mukaan ja Satukin on linjoilla sitten vastailemassa tarvittaessa. Sana vapaa. No niin, meillähän tuli ennakkokysymyksiä, ihan muutamia, mihin puhuttiin faskioiden käsittelystä. Joo, me jossain vaiheessa tästäkin tullaan luennoimaan. Ja sitten meillä oli täällä, no me käytiin perustietoa laserin käytöstä, sitten pyydettiin perusteet laserin käytölle, no sitäkin täällä hyvin kattavasti tuli. Ja sitten kuinka useasti, millaisilla asetuksilla, ohjelmilla, niistä voin sanoa, että tässä meidän laasereissa, ASA-laasereissa, siellä on hyvin tarkasti nämä ohjelmat määritelty. Ihan kaikkia patologioita sieltä ei tietenkään löyä, mutta hyvin paljon. Ja sitten mitä pitemmälle niitä käyttää, niin sen paremmin sieltä pystyy niitä itse määrittelemään, mutta siellä on kyllä hyvin tarkasti ne laitettu. Sitten ylläpito laserin käyttöön jatkossa. Siitä Hanna mainittikin ihan muutamia asioita, tai siinä oli esimerkiksi tuossa nivelrikkopotilaan hoidossa, että käyhän esimerkiksi kerran kuukaudessa tai 2 kuukauden välein voi käydä jatkohoidossa, kun on se akuuttivaihe saatu siitä rauhoitettua. Onko sulla, Hanna, tähän lisättävää? No ei oikeastaan, ne on noissa tuommoisissa tilanteissa, just, jota me ei pystytä parantamaan, mutta missä me voidaan laserilla poistaa esimerkiksi tulehdusta, kipua, eli voidaan tavallaan helpottaa sitä eläimen oloa, eli nivelrikko nyt varmasti on se yleisin, niin se on sitä tavallaan jatkuvaa hoitoa, ja sittenhän se omistaja oppii vähän lukemaan sitä koiraa, että okei, nyt se rupeaa olemaan taas, että se ei mielellään hyppää, tai se alkaa vähän ontumaan, niin aina viimeistään siinä kohtaa sitten viedään laserhoitoon, mutta yleensä se kannattaa se kerran kuussa käyttää, koska sitten taas, jos se tilanne pääsee hirveän pahaksi, niin sitten me joudutaan taas ottaa se kuuri, että sitten se ei enää auta se yksi hoitokerta, vaan sitten joudutaan taas niin kuin kuuriluontoisesti hoitamaan, tai joudutaan, siis sinällään asiakkaan lompakkohan se on se, mikä siinä kärsii eniten, ei niinkään se eläin, mutta että aina ennemmin vähän niin kuin käyttää liian aikaisin, kun sit pitkittää liian pitkälle sitä jatkohoitoa. Joo. Ja sitten tuli tuossa myös niin Librela, eli se on tämmöinen nivelrikkolääke, biologinen lääke, niin sitä annetaan kerran kuukaudessa injektioina esimerkiksi nivelrikkopotilaille. Ja minun ymmärrys on näin, että siinä yhteydessä voi hyvinkin antaa sen laserhoidon, eli se ei anna siihen injektiokohtaan, niin kuin tuossa mainittikin, mutta annetaan sitten sitä laseria sinne muualle tassuihin tai nivelrikkokohtiin. Kyllä, joo, ja niin sitä usein hoidetaankin, että hoidetaan, ja sitten tietysti eläinlääkäriasemalla, kun hoitaja yleensä tekee sen laserhoidon, hoitaja yleensä myös pistää kuukausittaiset Librela-pistokset, niin se onnistuu hyvin siinä samalla kerralla, eli hoidetaan ne nivelet ja sitten pistetään lopuksi se pistos sinne nahan alle.
Joo. Sitten oli tullut pyyntöä myös urheiluhevosten lihashuolto laaserilla ja toivottavasti kevään aikana me sitä sitten myös lähetään, että Hanna ei tainnut olla tämän. Joo, mä oon Miten se hoitanut nyt jonkun oli? verran hevosia, käytännössä omia tai ystävän hevosia, mutta pitäydyn tästä kaukana, koska hevosen anatomia ei ole mulle samalla lailla tuttu kuin koiran kissaan, koska niitä on paljon tehnyt. Mutta periaatteessa ihan samat lainalaisuudethan siellä hevospuolellakin pätee, kun vaan tietää, mitä hoitaa ja osaa hoitaa oikeita kohtaa. Eli esimerkiksi sen huomaa itse, kun klinikalla käy kouluttamassa laaserin käyttöä, niin aina ei ole ihan selkeää se, että missä tämä nivel on, mistä kohtaa sitä lähtee hoitamaan. Niin samahan korostuu siellä hevospuolella, että tiedät vaan oikein paikan, mistä hoidat. Ja sitten hevosilla on tietenkin varmasti niitä omia juttuja vielä erikseen, missä laser on ihan tosi hyvä, mutta itse en ole mikään hevosalan ammattilainen, niin en osaa tähän sen enempää ottaa. Mutta hyvä, jos tästäkin on tulosluentoja, niin sinne vaan sitten mukaan. Kissukseen. Hyvä. Siinä oli oikeastaan nuo ennakkokysymykset, mitä oli tullut vastaan ja sitten mitä tuossa nyt bongasin myös tuossa luennon aikana. Ja me ollaan 15 minuuttia nyt tässä etuajassa sitten, että lopetellaan tätä. Mutta ehdottomasti laittakaa meille viestiä ja käykää siellä meidän nettisivuilla katsomassa, että mitä meillä on sanottavaa, ja sitten myös tämmöisiä webinaareja, mitä Asa Laser tekee, niin myös niitä ja meidän näitä koulutuksia, niin niistä ilmoitetaan sitten siellä Lumitec-Carein sivulla ja Asa Laser Finland-sivulla kanssa. Eli sieltä löytyy sitten, pystyy ilmoittautumaan. Mutta kevään aikana meillä on tulossa sitten useanlaista muuta luentoja ja lähinnä ammattilaisille. Ja nytkin on aikaa vielä kysyä, jos teillä tulee kysymyksiä, niin ihan rohkeasti vaan. Tai ajatuksia ylipäätään. Niin. Ei ole kiirus. Nyt tuli joku kysymys. Voiko laseria käyttää, jos elimistössä on esimerkiksi titaanilevyjä tai ruuveja? Riippuu laserista. Eli Asahan, Satu korjaa, jos olen väärässä. Asan laseria voi käyttää, mutta perinteisiä nelosluokan lasereita, jotka kuumentaa kudosta, ei voi käyttää, koska me ei haluta kuumentaa tietenkään sitä levyä tai ruuvia, mikä siellä on. Mutta näissä on tärkeää se, että kun hoidetaan, niin me ei tietenkään päästä sen laserin kanssa läpi vaikka siitä levystä. Eli sitten tarvii miettiä, mistä suunnasta lähestytään sitä vaivaa, kun hoidetaan sitä. Että ei turhaan laaseroida sitä levyä vasten, koska eihän me siitä levystä läpi päästä, vaan sitten mennään sinne toiselle. Jos ajatellaan vaikka polviniveltä, että meillä on laitettu sinne rautaa, niin mietitään, että missä kohtaa se rauta siellä on ja mistä suunnasta sitä sitten kannattaa lähteä sitä niveltä hoitamaan. Mutta eikö ole Satu näin, että Asalla voi turvallisesti laaseroida, koska se ei kuumena kudosta, niin me ei myöskään kuumenneta silloin sitä levyä tai ruuvia, mikä siellä elimistössä on. Onko kuume-este laserterapia? Jaa. Kappas vain. Katsotaan, tätä on kysytty aikaisemmin, mutta en lähtisi välttämättä laaseroimaan. Niin, mä en ole myöskään laaseroinut niitä, koska taas mistä se kuume johtuu? Siellähän on todennäköisesti joku tulehdustila mahdollisesti jossain, tai pitäisi ehkä selvittää ensin, että minkä takia se on kuumeinen. Ja sitten kuitenkin me laaserilla, etenkin nelosluokan laaserilla, vaikutetaan hyvin voimakkaasti siihen verenkiertoon, immunestekiertoon, kaikkeen. Niin paheneeko se vaiva sitten siellä, mikä sen kuumeen on aiheuttanut. Et en kyllä lähtisi sitä kuumeista potilasta laaseroimaan. Hyvä jos kysymys. Ei ole sit oikeasti joku tosi akuutti tarve, että miksi se tarvitsisi just sillä hetkellä laaseroida, niin sitten tietysti tarvitsisi miettiä sitä hyöty-haittasuhdetta siinä, mutta en tälleen ihan niin kuin heti ensimmäisenä olisi laaseroimassa. Mutta todella hyvä kysymys. Joo, voin palata myöhemmin tuohon vielä tarkemmin. Sitten tuliko muita kysymyksiä? Hanna, hei, täytyy sanoa, että kiitos ihan hirveästi muuten tästä luennosta, koska minusta on ihan semmoista tosi hyvää tietoa, vaikka tiedän laasereista paljon ja asalaasereista paljon, mutta mun mielestä semmoista käytännön tietoa tosi hyvä. Kiitos.
Mitäs meillä tuli siellä? Sitten oli millä kaavalla leikkaushaavan jatkohoito. Eli itse on tosiaan ollut paljon klinikoilla, missä laasereita on käytössä töissä, niin suurin osa tekee niin, että jos on ihan tämmöinen perinteinen leikkaus, niin siihen annetaan kertahoito leikkauksen jälkeen ennen kuin laitetaan haavalappu päälle, jolla poistetaan tehokkaasti sitä kipua ja nopeutetaan jossain määrin myös tietysti siinä sitä paranemisprosessin käyntiin lähtemistä. Mutta sitten jos on hirveän myöntyväinen omistaja tämmöiselle laaserille, tai on esimerkiksi semmoinen eläin, että sä niin kuin mietit jo siinä, kun sä kotiutat sen, että pääseeköhän se nuolemaan tätä, tai että tulehtuukohan tämä haava, niin semmoiselle ehdottomasti kannattaa myydä se laserhoito, koska sillä me ehkäistään sitä, että vaikka se nyt pääsisi sitä vähän nuolemaankin, niin se ei niin helposti tulehtuisi. Ja silloin sitten, jos sitä hoidetaan tämmöisenä sarjana, niin se 2 päivän välein olisi hyvä hoitaa siihen asti, että se on se haava parantunut. Yleensä se noin pari viikkoa, vähän riippuen tietysti millainen leikkaushaava on. Mutta yleisesti ottaen, niin monet klinikat, ne laaseroi kertaalleen tämmöiset perinteiset leikkaushaavat, ellei ole sit tosiaan ajatusta siitä, että se jostain syystä X pääsisi tulehtumaan, niin sitten myydään se jatkohoito. Tai tietysti, jos se omistaja on suostuvainen tai tämmöinen laserpositiivinen, niin ehdottomasti se hyötyy se eläin siitä, ja se nopeuttaa haavan paranemista, se pitää sen kivun aisoissa, jos myydään sille semmoinen kuuriluontoinen hoito siihen. Joo, ja se yksi kerta jo siinä vaikuttaa siihen, että se vähentää sitä kipua ja turvotusta sen leikkauksen jälkeen. Kyllä. Mikä vähentää mahdollisesti kipulääkettä. Kyllä, ja sen olen itse huomannut, tietysti mitä lääkkeitä käytetään, yksilöllisiä eroja on paljon, mutta itse kun on paljon leikkaushaavojakin laaseroinut ja niiden potilaiden heräämistä seurannut, niin herää yleensä myös tosi rauhallisesti, eli se haava ei oikeasti ole kipeä, eli silloin niin kuin oikeasti siihen kivun lievitykseen kyllä iso vaikutus. Ja yleisesti nyt klinikalla pääasiassa se kivun hoito leikkauspotilaiden välillä on aika samanlainen, totta kai sit on jotain erikoistapauksia, niin väitän, että kyllä se on siinä se laserhoito, mikä auttaa siihen, että ne herää rauhallisesti ja ei huuda ja ei ole heti kiinnostuneita siitä haavasta. No sitten, kertoisitteko pääperiaatteita eri taajuuksien hertsivalintaan? Joo, tässäkin on varmaan laitekohtaisia eroja, eli esimerkiksi Asan laitteellahan, kun sieltä valitaan se ohjelma, niin se antaa sulle joulet, se antaa sulle hertsit valmiiksi. Sitten on laitteita, joilla sä joudut säätämään niitä. Totta kai Asan laitteessakin sä pystyt säätämään niitä sitten, kun kokemusta tulee, ja jos sä jostain syystä haluaisit jotain muuttaa, niin kaikki on mahdollista. Mutta pääasiassa hertseistä, kun puhutaan, niin mitä syvemmällä olevia asioita halutaan hoitaa, sitä korkeampia hertsejä tarvitaan. Ja sitten jos on tämmöisiä kroonisia tilanteita, niin yleensä silloin ne hertsit on korkeampia kuin sitten akuuteissa paikoissa. Tässäkin voi olla jotain laitekohtaisia eroja, että miten laitevalmistaja niitä suosittaa, mutta jos katsotaan tutkimuksia ja muita tämmöisiä, niin pääpiirteissään se menee näin. Onko Satulla tähän lisättävää? Ei ole lisättävää, ihan juurikin näin. Eli laserhoidossahan yleensä puhutaan laserin tehosta watteina, sitten puhutaan joulesta eli energiasta ja sitten joulee per 4 senttimetriä, eli paljon energiaa sinne alueelle halutaan, ja sitten tosiaan näistä hertseistä, jos jollekin tämä hertsisanana ei ole tuttu, niin kaikki tämä vaikuttaa sitten siihen kokonaishoitoon. Sitten oliko meillä muuta mielessä? Haluaako joku laittaa vielä kysymyksiä tänne? Vai lähdetäänkö me koiria nyt ulkoiluttamaan? Miettimään, mihin saadaan vietyä ne laserhoitoon. Aivan. Mutta tehdäänpä niin, että päätetään nyt tämä meidän laserkatsaus ja laittakaa sähköpostia, jos tulee miehelle vielä jälkeen kysyttävää. Ja voin Hannallekin niitä sitten laittaa eteenpäin. Ja tulkaapa sinne Instagramiin meitä seuraamaan. Hannan Instagram, mikä sulla Hanna Instagrami-sivu oli? Koirakoulutassunen, joo. Ja meillä on Lumite Care. Hei, kiitos Hanna tuhannesti. Ja kiitos kaikille, että tulitte mukaan tänne. Ja tosiaan, niin tämähän oli tallenne
Kiitos. Tallenne ja nähtävissä sitten Lumitec-Georin sivuilta ehkä huomisesta lähtien, jos haluaa jotakin asiaa käydä kertaamassa vielä. Mutta näillä nyt mennään. Mutta hei, kiitos kaikille ja ihanaa loppumarraskuuta ja talvea ootellessa ja joulua. Hyvä. Kiitos munkin puolesta kaikille. Kiitos ja hei. Kiitos.